on kesäteatteri mukana, niin niissä kävi 14 402 ihmistä. Ja sitten ohjelmapalvelutuotannoissa, jotka on tämmöisiä niin kuin myytäviä pienempiä juttuja, niin niissä kävi, tässä on kyllä mustan sekoitu myöskin, 4627. Eli kaikissa näissä omissa tuotannoissa kävi yhteensä 19 029 katsojaa. Ja sitten muissa kulttuuritapahtumissa, joita oli tässä talolla, tanssiesityksiä, konsertteja, avointa lavaa, sitten näitä teatteristyksiä tai rakkaudetustus isämaalle tai yrittäjäjuttuja muissa kulttuuritilaisuuksissa, 4221. Eli kaikissa kulttuuritapahtumissa kävi yhteensä 23 250. Ja sitten kun lasketaan kaikki muut kissaristiäiset, mitä tässä oli, niin 25 426 henkeä kävi, josta siis osa oli kesäteatteria tietenkin. Minä tuossa pääseneen laskin, nyt tuli viime vuonna se, tai siis viime viikolla se, että Suomessa kävi 3 miljoonaa ihmistä käynyt teatterissa. Että jos kaikki olisi käynyt yhtä ahdasti teatterissa kuin Ritikassa on käyty, ja Suomessa oli 9000 ihmistä, niin Suomessa olisi 10 miljoonaa teatterissa kävi, että se yli 3-kertaisesti se määrä, jos kaikki olisi yhtä ahdasti kuin tässä talossa. Mutta onhan meillä käynyt kesäteatterissa, niin yli puolet ehkä käynyt, kun on muualta kuin Suomessa. Mulla olisi tämmöinen oikoluku tehtävä teille kummallekin, niin jos vaikka kunta lukisi tästä, Eero voi tulla katsomaan. Vaeltajan kannustepalkinto 2011 teatterin Retikalle yritteliäisyydestä ja kulttuurin hyväksi tehdystä työstä. Eli tämmöinen tuo